Ciao, meikäläinen Noits. Ja tervetuloa tänne Hunger Games-videon pariin, jossa me pelaillaan tänään yksin. Ja pidemmittä puheitta, mä en kerro tästä matsista enempää. Saatte nauttia sitä ihan rauhassa ja me nähdään matsin parissa. Ciao, kelis ciao. Ja heipä hei. Joten tervetuloa ja täällä, hei. Tuli paljon viestiä heti. Että OMG, etsemme PvP tai Ujuna, etsemme PvP ja... Et joku on nähnyt mut monta vuotta sitten ja... YMS. Mutta... Työdän tää tänne heti takaisin. Mä en halua, että se vie meidän routeja täältä. Täällä on paljon chestejä meinaa. Totta kai ne menee randomilla, että kuinka hyviä chestejä ne, mutta täällä on paljon chestejä yleensä. Joka on hyvä. Ja... Joo. No, ei kerrota heille vielä, että mä kuvaan, koska muuten... Jos he näkee mut, niin... Tulee olemaan mitä todennäköisemmin targettia vähän, mutta... Ihan vaan niinku kiusaus mielessä, mutta... Joo, tervetuloa tänne uuden videon pariin pitkästä aikaan. Ja tota... Joo, siitä on oikeasti vähän aikaa. Mitä siitä kuukausi, kun mä viimeksi... On sitä enemmän. Mutta YouTube mukaan siitä on 1 kk. Joten... Se on ihan okei. Vaikka siitä on varmaan oikeastaan 3-2. Ei ehkä 3. Melkein 2 kuukautta. Joten sit se näyttää se vielä yhtenä kuukautena. Mutta tota... Joo, se vähän jäi. Mulla ei oo niinku mitään hyviä tekosyitä. Mä kävin tossa välissä kyllä kuussa, mutta ei mulla oikeesti oo sille mitään hyvää syytä. Et sekin oli vaan semmonen niinku... Luokkaretki. Kuuhun ja takaisin. En edes oppinut mitään uutta. Mutta tota... Joo, vitsi mä venailen näitä Minecraftin joulupäivityksiä, kun ne tulee. Siis ei välttämättä mihinkään servoille, mutta ylipäätään jos tulee jotain uusia itemei tai jotain. Se olisi tavallaan siistiä. Ehkä Mineplexin ja Hypixelin joulupäivityksiä venailen eniten. Koska sit tulee näitä jouluminipelejä ja niitä on kivasta aina pelailla yksikseen, koska mulla ei kavereita. Ja tota joo. Joo, oho, mistä sitä tänään puhuis? Mulla ei siinä, ai niin, tää luuttais varmaan tän, kun tää kävi täällä. Joo. Täällä tapettiin just joku jousipyssyllä. Mutta mä haluisin kans tietää, että saisinko mä tapettua jonkun jousipyssyllä. Okei. Okay. Siellä on fightit menossa. Jollain timanttimiekka. Tää kehveliä. Mä en lähde kyllä tonne päin, se on selvä. Voitais käydä midissä, jos siellä olisi joku. Tossa on kyllä se enchanting table välissä. Voisin käydä enchanttaa ja sitten tehdä äkkiä muutaman nuolen, että me voidaan oikeasti tappaa näitä tyyppejä, jotka täältä tulee. Hetkon, onks täällä 2 tyyppiä? Ei, vaan 1 tyyppi on timanttimiekka. Tai sit se on löytänyt vaan... Toivon, että se on löytänyt vaan anvilin. Mutta on näk, ei. Okei, tää on häkkäri. Oh my god. Oh my freaking god. Vesi taistelut of the year. Joku bovaa meitä. Oh my god. Yes! Kiitos! Kiitos, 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 kiitos. Oh my god, se pelasti mut. Se vaan lähti. Äkkiä otetaan näitä kamoita vähän. Lähetään äkkiä pois. Mä en välttämättä halua tapella kyllä tota vastaan vielä, silloin olisi dementtimiekka. Onko se itse tullut tänne? Nyt meillä on iron fullit. Mut meiltä puuttuu arroveita ihan pirusti. Okei, nyt mä tuun vähän lähemmäs tätä mikrofonia. Mä olin äsken aika kaukana.
Herra Jumala. Timanttimiekka pelasti. Timanttimiekka mies pelasti. Tai joku. En välttämättä saisi olettaa tässä nykymaailmassa. No, ihan sama. Tässä olisi se tyyppi. Mulla olisi kaksi arvia. Eikö me saada se alas? Mä en kyllä välttämättä haluu. Se on vähän se ongelma. Mä en välttämättä haluu tappaa sitä. Mä tappaa tän. Mä tappaa tän sittenkin, koska toi timanttimiekkamies meni sinne. Koira, pelastaudu! Okei. Okay. Pelottaa se timanttimiekkamies vähän. Onneksi tässä ei voice chattiin, niin se ei kuule, kun mä sanon noin. Okei, okay, se on yksi vastaan yksi. Katsotaan. Noi. Ok. Let's go. Missähän tää on? Okei. Okay. Muistakaa, tää on mun ensimmäinen päivä edes backiin. Ensimmäinen päivä nimenomaan. Tää on mun ensimmäisiä fightteja vielä. Yes, me saatiin se tapettua. Meillä jäi vielä 5 HP:ta melkein. Otetaan 4,5 HP, GG. Yes. No mut kiitti, kun katsoit tätä videon. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäiset. Tilatkaa kanavia, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joka ei tule 2 kuukauden päästä, joten se olisi siihen asti. Ciao, kelis, ciao. Ja heipä hei.